Tiedätkö, kenellä kaikilla on pääsy teidän kiinteistöön? Onko pihallasi luvatonta pysäköintiä? Onko pysäköintipaikkasi taas viety? Suomen kesät ja talvet kestävällä naispuomikoneistolla ohjaat ja annostelet liikennettä, lisäten alueen rauhaa ja turvallisuutta. Naispuomikoneistolla suljet piha-alueesi kätevästi, luvallista kulkua rajoittamatta. Jalankulkijat mahtuvat puomin ohi ja autoilijat avaavat puomin kätevästi kauko-ohjaimella, etälukijalla tai puhelimella. Asennustyö on tehty helpoksi. Kytkennät tehdään laitteen yläkannen kautta ja laitteiston asennustyö onnistuu kohteesta riippuen jopa ilman maatöitä, seinäkiinnikkeitä hyödyntäen. Samaa naispuomikoneistosarjaa voi käyttää niin satamissa kuin taloyhtiöidenkin pihoissa. Sarjan tuotteilla saadaan katettua 2-18 metrin kulkuväylät. Vahvan ammattitaidon ja pitkän kokemuksemme ansiosta osaamme valita aina kohteeseen parhaiten sopivan koneiston sekä oikeanlaiset varusteet ja turvalaitteet. Naispuomikoneistolla rauhoitat alueen turhalta liikenteeltä, lisäten rauhaa ja turvallisuutta.